Martin seurakunnan Martin markkinat lauantaina 9. syyskuuta kello 12-17. Martin markkinat juontaa Miska Pressan Katti. Laulaja, lauluntekijä Joose Keskitalo. Miska Pressan Katti, lasten konsertti. Marita Kraaman Gospel Lattarit. Viisas Matti ja muita kertomuksia Nukkateatteri Aura of Puppets. Seurakuntatalolla lähetyksen myyjäiset ja kahvila, käteismaksu ja Mobile Pay. Rukouspalvelu kirkon tornihuoneessa ensimmäinen kerros. Myyntikojut kirkonmäellä. Diakonian yhteisvastuupöytä. Kirkossa perhemuskari ja kanttorien sävelharjoitus. Kirkon torniin nousu puolen tunnin välein kello 12-16.30. Ilmainen pomppulinna lapsille, valvojana tornin lippukunta, tornin pääskyt. Tervetuloa Martin markkinoille! Nähdään Martin markkinoilla!